Seisoi koivu korkealla mäellä Hämeenmaan. Odotti kevään tuloa, lintuja keinumaan. Koivu nähnyt oli syksyä kevättä monta. Oksat tuulessa lauloi, ei vuotta surutonta. Ei tullut kottaraista peippoa Pohjolaan. Eivät lentäneet etelän maista meille laulamaan. Kulki muuttoreitti kautta pyydystä jäin. Verkko kuoleman oli, kiinni linnut jäi. Odotti koivu mäellä lintuja keinumaan. Edes rastas saapuisi satuja kertomaan.